Lehdistötilaisuus, KPL Jyvi-Jussit, lopputulos 2-0, jaksot 3-0 ja 6-3. Paikalla pelinjohtajat ja ykköspalkitut. Oletamme ykköspalkituista. Molemmat ykköspalkitut ovat jokereita. Markus Halvasua. Tänään oli 8-3 tilannetta, niin teidän peli ja aikaisempi peli näyttää kohtalainen määrä. Miten tässä vaikutti tuo peli muuten noin jokerin sinne? No eihän se niinku riittävä määrä tänään ollut, että enemmän sitten tehdään. Ekalla jaksolla varsinkin ei kyllä saatu tilannetta luotua. Että pitää parantaa. Mitäs se on omasta lyöntivehdestä? Aika hyvin tippu kumura siinä toisen jakson. Joo, kyllä tänään on ihan hyvä tunne mailan varassa koko ajan läpi ottelu. Ei siinä mitään, että hyvin tuntuu kulkea. Enemmän tilanteita, niin tulisi enemmän juoksua. No aina sitä voisi toivoa näin tilanteita. Näin toivotaan jatkossa niin. Sitten KPL ykköspalkittu Patrick Wahlstein, tuore. Sanotaan tuore KPL-läinen ja 2 ekaa peliä. Ja lyöty ja kunnioitettava määrä. Ekassa voisi olla 5, tänään 4. Lyönti taitaa olla aika niin kohdallaan vai? No joo, ihan hyvin on kohdallaan. Ensimmäinen tuli tänään kyllä ihan puhtaasti onnen katsomoisena, mutta on siellä hyviäkin juttuja paljon. Tarpeeksi kun yrittää, niin tulee onnellakin. Mitä sä oot tänään joukkueen pelistä? No kauttaaltaan ihan hyvä, Iiro saa analysoida paremmin, mutta kyllä itselle jäi silti vähän semmoinen olo, vaikka hienosti peli voitettiinkin, niin kyllä siellä oli silti semmoisia, tuntuu, että vähän niin kuin huolimattomuusvirheet jotenkin, tai miten se voisi muotoilla, mutta hyvä tärkeä voitto. Miltäs tuntuu nyt? Kausi on alkanut tosi hyvin. Katsojana tulee mieleen vähän koskenkorvan vuodet, että pientä lentoa alkaa olla tuossa lyöntipelissä. Mitä itse tunnet? Vastataan näin, että hyvä, jos siellä tuntuu tuolta. Selvä juttu. Kiitoksia Patrik, kiitoksia Markus, saatte poistua. Siinä on pelinjohtaja Jussi Parvi. Ennen peliä puhuttiin, että ulkopeli pitää. No, läpilyöntejä ei tullut tänään kovinkaan paljon, mutta kuitenkin aika paljon tuli. Pallo ei pysynyt räpylässä ehkä silleen, että vai miten itse tulkitsit? No joo, juuri näin, että kyllähän se tiivistyi niin kuin siitä sarjan avausviikonlopusta aika paljonkin toi. Ja peli tietysti teki osansa siinä, että pallo ei kulkenut ihan saman lailla. Vähemmän pompoteltiin palloja, kyllä näen, että se meni kuitenkin kokonaisuutena niin kuin eteenpäin aika kivasti toi tuota. Ja Kouvola löi hyviä lyöntejä sitten, millä tilanne tuli. Siihen ulkopelin tason nostoon kuitenkin, vaikka tappio tuli, niin siihen on kyllä tyytyväinen. Entä sisäpeli? Eka jakso oli nihkeetä, että oliko 1-3 tilanne vai 2 maksimissaan. Näin, siltä se tuntuu. Ja sitten niin tauolla sitten vähän mietittiin, että ei aivan nuo voi pelata peliä. Että parani toiselle jaksolle ja vähän ehkä onnistui lyönnetkin sitten paremmin, mitä lähdettiin hakemaan. Ja saatiin kuitenkin sitten se 6-3 tilannetta, mistä sitten ehkä vähän useampi juoksukin olisi ollut mahdollisuus tänään saada kuin toi 3, mutta tänään tuli 3. Ymmärränkö oikein, että olet nyt siinä mielessä tyytyväinen, että peli menee eteenpäin koko ajan? No joo, on siellä paljon asioita tietysti, mitä meidän pitää parantaa ja käydä lävitse. Ja kuitenkin näen, että oikea suunta siinä ja kovia vastustajia on tässä mikä on niin kovia mittareita meidän pelille tällä hetkellä. Mutta kyllä se eteenpäin koko ajan menee ja työtä pitää jatkaa, että ensi viikolla jatkamme hyvinkään. Niin meillä on viikko aikaa harjoitella tässä. Se on näin, mutta hyvät vastukset varmasti kehittää myös teidän pelit. Kiitoksia Jussi. Kiitos. Iiro, onneksi olkoon 3 voitto taas. Kiitos. 18-3 tilannetta ja niistä 9 juoksua. Ei mitenkään huonosti tässä kelissä. No ei todellakaan, että kyllä oli haastava sisäpeli. Sisäpelin kannalta toi kova vastatuuli ja näin päin pois. Mutta saatiin hyvä määrä tilannetta ja sitten mun mielestä niissä hetkissä, kun piti lyödä, että esimerkiksi toi toisen jakson viimeinen vuoro, niin kuitenkin Nikkanen sai lyönnin oikeaan kohtaan, Wahlstein sai oikeaan kohtaan lyönnin ja
sitten sieltä myös sitten edettiin tänään hyvin, että mun mielestä niin kuin, kuitenkin meidän sisäpeli oli valtaosin ihan laadukasta, vaikka ei ihan paras maallinen sisäpeli keli ollutkaan, mutta ulkopelissä sitten jäi pikkusen mun mielestä parannettavaa. Missä suhteessa? No, alku meillä oli tosi hyvä, me saatiin nollakin pidettyä siinä, mutta sitten semmoisista paikoista kaveri sai vaihtoja, mistä on niin kuin meidän pelissä ei saisi vaihtoja ottaa. Että ne on semmoisia, mitä nyt tietysti, niin kuin sanoin ennen peliä, että alkukaudesta tulee, mutta että jotenkin tuntuu, että olisi ollut paikka niin kuin katkaista niitä sisävuoroja aikaisemmin. Mutta ei se siis missään tapauksessa huonoa ollut, mutta jäi semmoisia tiettyjä hetkiä, missä olisi voinut vielä niin kuin aktiivisemmin pelata. Tänään näin. Niin, että tyytyväinen tuohon tilanteeseen, kun kärki kulki tosi hyvin, ykkönen, kakkoin ja kolmonenkin, kun katsoi tilastoja, ja sitten jokerit lyö 6 juoksua 9, niin kai tuohon voi luottavasti suhtautua. No voi, että Saukko tuli kakkoseksi, pelasi loistavan pelin siinä, ja Tommi tällä hetkellä niin todella hyvin pelaa. Aapolla tuossa noin, niin jokunen koppi tuli ja muuta, mutta että siinäkin on semmoinen tilanne, että Aapo on nyt tullut siihen kolmoseksi, niin me ei voida olettaa, että hän hoitaa niin kuin automaattisesti joka pelissä kaikki tilanteet. Että kyllä siellä vielä tulee semmoisia tilanteita, jossa saattaa vähän pelin sisälläkin taso heilatella, mutta täys luotto on siihen, että Aapo hoitaa tuosta kolmosen hommaa. Ja sitten niin kuin on puhuttu, niin sen juoksujen lyöminen jää meillä sitten jokereille valtaosin, ja he ovat nyt pystyneet vastaamaan sitten hyvin huutoon. No millä mietteen sunnuntaina Vimperi? No aika silleen tulee nyt nopeasti, niin pitää tämä peli purkaa ja valmistautua sinne. Että se on ihan mielenkiintoinen, ja katsotaan sitten, jos joku vähän uuttakin sinne on keksitty, niin katsotaan mitä otetaan käyttöön. Selvä. Leilistö, onko kysyttävää? Kovalla äänellä, kun meidän olisi kysyä jotain. Miten Sussi Kouvola sanoi, mitä mieltä KPV Uwe Lukkarin esityksestä? No se on, hän on itselle hyvin tuttu, junnoissa ollaan pelattu vastakkain. Että hyvin siinä pelaa, ei siinä mitään. Ja siis heidän ulkopelin kokonaisuus on mielestäni pelastaa nämä hyvin. Kyllä siellä on mietitty asia, että hyvin onnistuu siinä se yhteispelaaminen. Hienosti. Haastavaa se oli sisäpeli tänään, nyt tilastotkin kertoo. Mitä siinä voi varmasti sanoa, tai mitä se ottaa löynnä peliin sanoa? No, jos ei minä takapakkiin tuli sunnuntaina kehissä. Ei tällä tietoa, niin ei vakaa. Kiitos. Kiitoksia Iiro, kiitoksia Jussi. Hyvää kotimatkaa. Kiitos. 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 Kiitos.